No niin, ystävät, toivotan teidät jokaisen tervetulleeksi tähän ehtoollis Jumalan palvelukseen ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Toivotetaan jokaiselle kun vierustoverille, että shalom. Rauhaa. Oikein onnellisen näköistä porukkaa. Tässä on ilo olla tässä ja jokaisella semmoista jännityksen ilmekin myös, että mitä hän on. Meillä on myöskin kastejuhla. Katsokaa, eikö ole upeaa näkyy. Ihana katsella teitä siinä. Tervetuloa. Ihanaa. Meillä on ensinnä tämä kastejuhla ja sitten on saarna. Mutta sinä, joka katsot YouTube-kanavalla myöhemmin, saako Jumala sinua siunata? Ja jos haluat osallistua kanssamme ehtoolliseen, niin varaa pala leipää ja mehua siellä kotona. Tänään saarnaan tulee pitämään Eero Peuraniemi. Musiikissa on Juho Peuraniemi. Miksausta hoitaa Sami Grundström. Ja nettikuvaukseen hoitaa Jouni Koskinen. Lapsilla on pyhäkoulu, joka alkaa samaan aikaan, kun Eero alkaa saarnaamaan. Pyhäkoulua vetää Sanna Röntynen. Minun nimeni on Jouni Peuraniemi. Ennen kuin käymme rukoukseen, luen tänään tähän alkuun psalmi 34, 2-9. Minusta tämä sopii tähän suureen juhlaan, mitä tässä saamme yhdessä olla. Se on pelastuneen kiitoslaulu. Varmaan sydämessämme me tässä voimme yhtyä, ja että näinhän se on. Minä kiitän Herraa, joka hetki hänen ylistyksensä aina minun suussani. Minun sieluni kerskaa Herrassa, nöyrät kuulevat sen ja iloitsevat. Julistakaa kanssani Herran suuruutta, korottakaamme yhdessä hänen nimeään. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle, hän vapautti minut kaikista peloistani. Ne, jotka häneen katsovat, säteilevät iloa, eivätkä heidän kasvonsa punastu häpeästä. Tässä on kurja, joka huusi, ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikista ahdistuksista. Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka pelkäävät Herraa ja vapauttaa heidät. Maistakaa ja nähkää, että Herra on hyvä. Autua se mies ja nainenkin, joka häneen turvaa. Rukoillaan tässä. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saamme olla koolla Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, että olet valmistanut Herra meille tämän yhteisen hetkemme täällä. Kiitos, että Pyhä Henki meidän kanssamme on ja siunaa meitä jokaista aivan sillä lailla sopivalla, hyvällä lailla meitä jokaista. Kiitos, että saamme olla tuon psalmin lailla kiittämässä Herra sinua. Meillä on paljon kiitosta. Kiitos, että saamme olla tässä huoneessa sillä lailla, että ja uskomassa, että sinä, Herra, palvelet meitä, niin kuin Jumalan palvelus sanakin kertoo, kuvaa. Sinä palvelet meitä jokaista henkkohtaisesti juuri sopivalla tavalla, mitä me tarvitsemme. Siunaa tämä yhdessä olomme. Aamen. Otetaan alkulaulu, siellä hengenen laulukirja.
se lauluaika osiosta siellä perällä on se laulun aika osio. Ja laulu numero 7. Olet mun kaikkeni. No niin, nyt käymme tähän kastejuhlaan. Ja muutama sana, että mitä tämä on. Me Siljan kanssa vähän katseltiin nettiä ja sieltä mitä netin kautta opetetaan kasteesta. Ja mulla on kapula tässä ja minäpä luen suoraan tästä pikkasen opetusta meille. Uskon kautta syntynyt Kristusyhteys ja kaste liittyvät olennaisesti toisiinsa. Kaste julistaa uskoa ja osallisuutta Kristuksen kuolemaan, vanhan elämän hautaamisena ja askeleena uuteen elämään. Kasteessa kuolema ja ylösnousemus Kristuksen kanssa ilmaisee sitä todellisuutta, jossa uskova on vapautunut synnin orjuuttavasta
hallintavallasta ja on osallinen Kristuksen ylösnousemuselämään. Kaste tapahtuu vanhan ja uuden elämän rajapinnalla. Olemme kuolleet Kristuksen kanssa, jotta alkaisimme elää uutta elämää. Tästä seuraa se, että eettisestä näkökulmasta kaste liittyy läheisesti kristityn jokapäiväiseen elämään ja vaellukseen. Onkohan tässä kuinka miten kaikki? Kyllä tämä paljon selittää sitä, mitä kaste on. Ja nyt mä annan puheenvuoron pastori Tommi Suonpäälle ja me saamme katsoa, miten tämä sitten, missä järjestyksessä ja kuinka. Ja siinä aina, se on 4 kastettavaa, niin otetaan esille siellä hengellisen laulukirjan, se 570. Siinä on 4 säkeistöä, niin aina lauletaan 1 säkeistö siinä sopivalla kohdalla. Eikö se näin ole? Joo. No niin. Simo-Pekka tuossa sanoi eilen, että tämä on, eikö ole hieno lähtölahja, läksiäislahja, että on kastejuhla vielä ennen kuin siirrymme tuonne sitten Salon helluntai-seurakuntaan, eli meidän lähtöjuhlammehan on ensi viikon sunnuntaina. Mutta näinhän se on. Valtava kiitollisuus tästä päivästä nähdä nämä valkopukuiset. Ja Simo-Pekalle tuossa sanoinkin tänään, että tuo pukuhan pukee sinua, että toivottavasti kauhean usein tulevina päivinä saisit taas olla noissa valkoisissa, että Simo-Pekka puusteli, kun on kastajana tänään, niin kuin usein on tässä meidän seurakunnassa ollut. Todellakin, joka uskoo ja kastetaan, Raamatun mukaan se pelastuu. Ja usko on se, tietysti se elementti, että pitää uskoa Jeesukseen ja sen jälkeen on kasteen aika. Voi valita sen, että päättääkö seurata Herraa tässä asiassa. Ja saamme iloita tänään 4 ystävästä ja voitteko tulla tänne eteen istumaan ja Simo-Pekan johdolla, niin voitte tulla jo tänne eteen, niin ennen kuin on kastehetki, niin Lindgren, ole hyvä. Kiitos. Joo. En mä tiedä, mitä mä sanon. Kerron lyhyesti, miten tulin uskoon. Etsin kauan aikaa Jeesusta. Ja sitten kerran 26.8.22. ajattelin tulla katsomaan tänne, mitä täällä on. Tulin ja sanoin, että tahdon tulla uskoon, tahdon omistaa Jeesuksen itselleni. Ja sitten he rukoilivat minun puolestani, täällä olijat. Ja kiitos siitä Jeesukselle, että saan olla hänen omansa. Amen. Amen. Eli saan semmoinen sylivauva vielä. Joo. Eli niin nuori uskossaan, 26.8. tänä vuonna. Mutta valtava hetki oli täällä rukoushuoneella. Ystävät, jotka oli rukoustunnilla silloin, niin sai todistaa Jumalan ihmettä Elisan kohdalla. Sitten Honkasen Jarin vuoro. Tule Jari. Olen tullut uskoon joitakin vuosia sitten. Uskon Jeesukseen ja Raamattuun ja haluan niiden kehotuksen mukaan kasteelle. Amen. Näin on. Koko joukkue vaikuttaa oikein siltä, että nyt olisi sitten oikeasti tämä mahdollista, että kastetaan. He ovat uskossa ja omalla suulla tunnustaneet uskonsa Jeesukseen, Kristukseen. Ja nyt tämä, siis miten tästä nyt mennään eteenpäin. Siellä oli se, oliko 570 laulu. Päättänyt olen seurata Herraa. Jos yksin jäisin, mä tahdon.
Kiitos Herra rakas, että sä oot Elisan löytänyt ja Elisa on löytänyt sinut. Kiitos siitä, että hän saa astua sinun seuraamisesi tielle ja kiitos siitä, että sinä varjelet häntä joka päivä ja johdatat eteenpäin. Kiitos sinun armostasi ja laupeudestasi häntä kohtaan ja siunaa hänen kaikki elämä tästä eteenpäin. Kiitos, että sinä olet läsnä tässäkin tilanteessa Herra ja kiitos, että saamme oikein sinun nimessäsi siunata Elisaa nytten. Tämän päätöksen jatkamiseen ja uskon vaellukseen. Amen. Oman suusi tunnustuksen perusteella kastan sinut Jeesukseen Kristukseen, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitos Jarista. Kiitos Herra, että me saadaan iloita tänään Jarin kanssa yhdessä tästä ihanasta kastehetkestä. Kiitos Herra, että se mitä sana on puhunut, se on vaikuttanut nyt Jarin elämässä ja Jari on halunnut kanssa mennä kasteelle. Kiitos Herra, että sinun siunauksesi, hyvyytesi ja armosi saa kokonaisvaltaisesti olla Jarin elämässä. Aamen. Oman suusi tunnustuksen perusteella kastan sinut Jeesukseen, Kristukseen, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Otetaan vielä ykkössäkeistä. Kylläpä oli huikeeta. Sitä on vaan kerran elämässä jotakin tämmöistä. Odotellaan, kun nämä kastettavat sitten, niin minä ilmoittelen tässä nyt, jos Herra suoni, niin ensi viikon ohjelmaa siitä, että ensimmäinen päivä 11. ensi tiistaina on 12-13 rukoustunti ja kello 18 on rukousilta. Se oli tiistai osalta. Sitten keskiviikkona 2.11 on rukoustunti kello 12-13 ja torstaina 3.11 on kello 12-13 rukoustunti. Ja perjantaina 4.11 on kello 12-13 rukoustunti ja sitten kello 17.30-19 on lastenkerho 4-13-vuotiaille. Ja sitten kello 19 on gospelkuppila kaupungin nuorisotilassa. Ja sitten ensi sunnuntaina kello 10.45 on rukoushetki ja kello 11, kuulkaa, on Tommi ja Annukka Suonpään lähtöjuhla. Kaikki tänne sitten ja täällä on hyvää syötävää ja kakkoa ja muuta.
Että tällä lailla, tähän rukoukseen tässä, mitä ensi viikolla ja mitä muuta sitten, niin se vain Herra yksin tietää, mitä siinä sitten. Mutta jos me nyt laulamme välillä, ja laulu numero 6 sieltä laulun aika puolelta, sieltä loppupuolelta, nimeäsi Jeesus. Ja sen laulun aikana kannamme kolehdin seurakunta työlle. Siitä sille työlle, mitä tässä saadaan olla tekemässä, niin siihen sitten kolehti. Nyt on sitten Eeron vuoro jakaa meille sanaa. Ole hyvä, Eero. Moikka vaan munkin puolesta. Siitä on vähän aikaa, kun mä oon itse tuolla altaassa käynyt. Se oli varmaan se 15-14 vuotta sitten, en muista. Silloin oli just Ahosen Tuomo oli vielä silloin meillä pastorina ja Markus oli meikäläistä. Silloin tosi paljon auttoi mua siinä. Ossi kanssa oli isossa roolissa. Ossi käski, että Eero, että alleviivaa kaikki Raamatusta sanat, mitkä liittyy kasteeseen. Ja niinhän minä tein. Ja sitten päädyin tuohon niin kuin lopputulokseen.
Ja nyt kun meidän äiti kävi sitten kasteella, niin nyt ollaan toi koko perhe sitten käyty tuossa, niin ihan vihdoinkin kaikki siellä käyty. Mä tuun puhumaan tänään Jumalan valtakunnasta, ja mä haluan yhdistää vähän, meillä on ehtoollisjuhla, niin mä haluan vähän kuvata, että miten ne liittyy toisiinsa. Mulla on Jumalan valtakunta aina ollut semmoinen abstrakti määritelmä, että mä en oikein ole saanut siitä kiinni, että mitä se tarkoittaa. En tiedä, olenko ainut. Mä haluan avata tämän kuvaamalla tämmöistä, mennään historiassa taaksepäin, ei mennä siihen, kun meidän äiti ja iskä toi mua tänne seurakunnalle, vaan mennään siihen, kun Juho ja mä, niin meillähän oli, kun ollaan kaksosia, niin meillä oli yhteinen huone. Ja jostain syystä, aina kun on kaksoset, niin vanhempien mielestä on hirveän söpöä laittaa siihen samaan huoneeseen. En tiedä, mikä siinä on, mutta toi. Saatiin vihdoinkin toi, mä sain sitten vihdoinkin oman huoneen, ja sitten toi, äiti ja iskä, se oli vielä isompi kuin se vanha, niin oli kiva. Ja toi. Kuitenkin siinä käytiin semmoinen pieni keskustelu, ei varmaan ihan sanasta sanaan mennyt näin, mutta se oli se, että Eero, että tämä on nyt sun huone ja sun vastuulla on pitää tämä huone siistinä. Tämän huoneen tarkoitus on olla siisti. Mm-hmm. Varmaan arvaatte, miten siinä käy sitten, menee pari viikkoa, pari kuukautta. Meidän äiti tulee katsomaan mun huonetta ja siellä repii kohta hiuksiaan, kun kalsarit lattialla ja sipsit ja energiajuomatölkit pöydällä. Ja että ei tämän kuulunut olla tämmöinen. Tämän huoneen ei ole tarkoitus olla tämmöinen. Samalla tavalla Jumala antoi meille ihmisille vastuuta. Samalla tavalla antoi tämän maailman meille hallittavaksi. Ja niin kuin me, niin ihminen sotki tämän maailman. Ihminen teki syntiä. Mulla oli hienot diat, te voisitte lukea tuolta. Ne ei nyt oikein näkynyt. Ehkä oli ihan johdatusta. Siinä oli pinkki tausta, niin ei aiheuta pahennusta. Ehkä se oli Herran sormi pelissä. Mutta toi. Jos teillä löytyy Raamattu, niin psalmi 115 ja jae 16. Eli psalmi 115, jae 16. Siellä sanotaan, että taivas on Herran taivas, mutta maan hän on antanut ihmisille. Maan päällä oli siis asioita, mitkä ei ollut Jumalan alkuperäisen suunnitelman mukaisia. Ei ollut niin sanotusti ideaaleja, ei ollut täydellinen. Maa oli kuitenkin ihmisen näköinen, se näytti meiltä. Ihminen tekee syntiä, niin maailma oli syntinen. Ja se valtakunta, minkä ihminen rakensi, näytti meiltä. Mutta minkälainen on sitten Jumalan valtakunta? Minkälainen on Jumalan valtakunta? Ja mä väitänkin tässä saarnassa, että se on Jeesuksen näköinen valtakunta. Eli Jumalan valtakunta on se Jumalan haluama ideaalitila. Ja mä haluankin, että te nyt nostatte mieleen täydellisen hampurilaisen. Mimmonen on täydellinen hampurilainen? Jarilla siellä tulee ainakin mieleen ja varmaan Tapiollakin siellä. Mukavan rapea pihvi, sipulia, majoneesia. Ja minkä takia mä tuon tämmöisen esille? No, samalla tavalla, kun me voidaan nostaa asioita siinä täydellisessä hampurilaisessa, niin mä sanon, että me voidaan myös nostaa siinä asioita siitä Jumalan valtakunnassa. Sellaisia asioita, mitkä ilmentää tätä Jumalan valtakuntaa. Ja me katsotaankin nyt Jeesuksen elämää, ja mitä Jeesuksen elämässä on sellaisia asioita, mitkä vois antaa meille näitä mitä asiat me voidaan läyttää, mitkä olisi näitä valtakunnan merkkejä? Kun me katsotaan Jeesuksen elämää, niin Jeesus ensinnäkin niin kuin karkotti riivaajia todella paljon.
Raamattu puhuu henkimaailmoista. Mehän ei pystytä Raamattua tulkitsemaan silleen, että ne olisi vain jotain sairauksia, ilman että me tehtäisiin Raamatulle tosi paljon väkivaltaa, eikö vaan? Ja itsekin olen saanut olla, ja varmaan tosi moni muukin, ollut oikeasti ihmeellisissä tilanteissa, missä oikeasti niin kuin Jeesuksen nimi on saanut vapauttaa tämmöisissä hetkissä. Mutta Matteuksen evankeliumi 8 kertoo jakeissa 28-34, miten Jeesuksen luo tuli kaksi tämmöistä riivattua miestä. Nämä miehet oli oletettavasti asunut hautaluolissa. Miettikääpä sitä kohdallenne. Yhtäkkiä se yksi ei tuntukaan niin pahalta. Ja nämä miehet sanoi, että tuli Jeesuksen luo ja kysyi, että mitä sinä haluat meistä, Jumalan poika? Oletko tullut piinaamaan meitä ennen aikaa? Ja tämä ennen aikaa on tosi mielenkiintoinen termi ja kommentti. Ja se viittaa siihen viimeiseen tuomioon, kun Jumala tulee tuomitsemaan kaiken pahan. Kun Jumalan valtakunta tulee maan päälle, kun Jumala asettaa kaiken hyväksi, täydelliseksi, Jumalan standardien mukaiseksi. Ja nämä pahat hengit oli tietoisia siitä. Mutta ne oli vähän, ja vanha testamentti puhuukin useasti siitä, ne puhuu näistä enkelkapinoista, kun enkelolennot vastusti Jumalaa. Ja psalmi 82 vaikka mainitsee, että Jumala tulee tuomittamaan nämä. Mutta he olettiin, että se tapahtuu siellä historian lopussa, ja nyt ne näkee Jeesuksen. Jumala tulee, ja ne on vähän silleen, mitä sä teet täällä jo? Se on vähän niin kuin joulupukki olisi tullut syyskuussa silleen. Mitä sä teet täällä nyt? Onko sä tullut ennen aikaa? Saadaanko me lahjat jo etukäteen? Eli heidän tietonsa, heidän kohtalonsa oli tiedossa, mutta Jeesus näkee nämä ihmiset. Hän näkee, miten he kärsii. He asuu hautaluolissa. Jeesus kohtaa nämä ihmiset ja vapauttaa. Miettikää, millainen elämänmuutos se oli näille kavereille. Kolme asiaa, mitä me voidaan oppia tästä Raamatun kohdasta, on se, että Jeesus osoitti, millainen Jumalan valtakunta on. Se on pyhä, siellä ei pahuutta, ei ole vaan. Toiseksi, että Jeesuksella on valta ja voima yli pahojen valtojen ja voimien. Ja kolmanneksi Jeesus osoitti Jumalan rakkauden ja myötätunnon kärsivää ihmistä kohtaan. Matteus 12:8 sanookin, että jos minä ajan riivaajia ulos Jumalan hengen voimassa, niin silloinhan Jumalan valtakunta on tullut teidän keskellenne. Eli tämä on merkki siitä, että Jumalan valtakunta on meidän keskellä. Toinen merkki on sairaiden paraneminen. Taas mennään sinne Matteuksen evankeliumin lukuun 8, jakeisiin 1-4. Ja siellä kerrotaan miehestä, joka tuli Jeesuksen tykö, jolla oli spitaali. Jotka ei tiedä, mitä spitaali on, niin spitaali oli semmoinen ihosairaus, mikä aiheutti sen, että sulla saattoi niin kuin vaikka nenä tippua pois. Miettikää, Facebook-profiilikuva menee kyllä aika pahasti pilalle sitten, tai pitää ottaa vähän eri kulmasta. Ja se oli niin tarttuva, että siis se tarttui niin helposti, niin nämä ihmiset eristettiin käytännössä. Ja jos sä tulit kaupunkiin, niin sun piti huutaa, että olen saastainen, olen saastainen. Ihmiset osas vähän vältellä sua. Eli sä olit käytännössä koko elämässä eristyksessä. Teille, jotka on ollut 2 viikkoa koronakaranteenissa ja pää on meinannut hajota, pistäkää se loppuelämäksi, niin toi, miettikää heidän kohtaloaan, kuinka hirveätä se oli. Mutta tämä mies tuli Jeesuksen tykö. Ja hän sanoi hänelle,
Hän sanoi Jeesukselle, että Jeesus, jos sinä tahdot, niin sinä voit tehdä minut puhtaaksi. Eli parantaa hänet. Ja Jeesus sanoi hänelle, minä tahdon, puhdistu. Ja tämä mies paranee, ja samalla tavalla kuin ne aikaisemmat tyypit, niin heidän elämänsä vetää ihan U-käännöksen. Heidän elämänsä mullistuu. Kuolema ja sairaus, ja nämä ei ole Jumalan valtakunnan ideaalin mukaisia. Eli Jeesus ensinnäkin taas kolme asiaa. Jeesus osoitti, millainen Jumalan valtakunta on. Siellä ei ole kipua, siellä ei ole sairautta. Toiseksi Jeesus osoitti, että hänellä on valta yli sairauden ja kuoleman. Ja kolmanneksi taas Jeesus osoitti Jumalan rakkauden ja myötätunnon kärsivää ihmistä kohtaan. Ja mä haluan sanoa, että Jumala parantaa vielä tänäkin päivänä. Monilla varmaan löytyy todistuksia siitä. Mä haluan jakaa pari todistusta nyt, kun mä Tampereella olen ollut opiskelemassa ja ollaan saatu olla katuevankelioimassa, niin yksikin todistus, kun rukoiltiin henkilön puolesta, joka oli pyörätuolissa, niin hän nousi kävelemään siinä, jonka jälkeen tämä kaveri, joka oli työntänyt häntä 14 vuotta putkeen, tuli uskoon. Siis toinen esimerkki siis oli, kun rukoiltiin semmoisen muslimimiehen puolesta. Hänellä oli 3 vuotta ollut vatsakipeä, sille jatkuvaa vatsakipua. Ja he olivat vähän kuullut näistä meidän jutuista, että okei, täällä on nämä kristityt, jotka rukoilee. Että hei, nyt ne on täällä, rukoilkaa mun puolesta. Ja sitten me rukoillaan, sitten hän on silleen, älkää nyt väittäkö, että oikeasti toimii. Ja me tavattiin hänet 2 viikkoa myöhemmin, niin hän kertoi, että kaikki on ollut poissa, kun hänellä 3 vuotta oli ollut, nyt 2 viikkoon ei ollut mitään. Että jos hän kristiinuskoon kääntyy, niin se on nyt niin kuin, se on kyllä tästä sitten. Hän oli siis muslimimies. Eli ollaan rohkeita rukoilemaan ihmisten puolesta, jotka ei ole uskossa. Mä uskon, että Jumala oikeasti haluaa näyttää hänen valtakuntansa meidän kautta näiden ihmisten keskellä. Ja aina ei parane. Mitä sitten? Mutta sitten kun paranee, niin eikö se ole sen värtti? Eikö se ole sen arvoista? Mutta kuitenkin me nähdään me ympärillä paljon sairautta, me nähdään kuolemaa. Eli valtakunta on jollain tasolla jo meidän keskellämme, mutta ei kuitenkaan vielä. On tulossa vielä jotain, kun Jumala asettaa valtakuntansa täydessä voimassa. Ja kun me parannetaan, kun me rukoillaan ja ihmisiä paranee ja vapautuu, niin me osoitetaan, että Jumalan valtakunta on tullut meidän keskelle. Me julistetaan Jumalan valtakuntaa. Mutta semmoinen asia, mikä tästä Jumalan valtakunnan tutkimisesta on tullut harvinaisen selväksi, on se, että me ei voida erottaa niin kuin evankeliumia ja Jumalan valtakuntaa niin kuin toisistaan, vaan ne on tosi vahvasti yhteydessä toisiinsa. Ja mä haluankin, että me mennään vähän puhumaan evankeliumista. Olisiko ok? Tai minähän siitä päätän. Evankeliumi ei ole vaan sitä, että me saadaan synnit anteeksi, saadaan vapaa lippu taivaaseen, ei jouduta sinne ikävän paikkaan. Vaan kun me puhutaan ilosanomasta, evankeliumista, niin sitä käytettiin sodan päättymistä ja sitä käytettiin myös, kun uusi kuningas syntyi. Ja kun Jeesus julisti ilosanomaa, niin mistäköhän sen ajan juutalaiset olisi saanut heidän ymmärryksen, mitä ilosanoma tarkoittaa? Olisiko vanhasta testamentista? Eli avataan Jesaja 52 ja 7. Eli Jesaja 52 ja jae 7. Siellä mainitaan ilosanoma.
kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat. Hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman. Julistaa pelastusta ja sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Eli ilosanoma liittyy Jumalan kuninkuuteen ja siihen, että hän on kuningas. Jee, hyvä kuningas tuo hänen, tämän Jeesuksen näköisen valtakunnan maan päälle. Jee. Sehän kuulostaa hyvältä uutiselta, eikö vaan sille. Että pelkkää plussaa vaan. Siinä on kuitenkin yksi ongelma. Niin kuin me käytiin, Jumalan valtakunnassa ei ole pahuutta, siellä ei ole syntiä. Mutta me ollaan syntisiä. Eli me ei päästäisi sinne valtakuntaan. Tämä on nyt se huono uutinen. Yksi mun lempiteologeista, Michael Byrd, kuvaa tätä meidän dilemmaa tuossa hyvin. Evankeliumi on hyvä uutinen vain, koska se kertoo meille ensin huonot uutiset. Se olettaa tarinan maailmasta, joka on mennyt pilalle, korruptoituneista ihmiskunnasta ja pimeyden voimissa, jotka ovat avoimessa kapinassa Jumalaa vastaan. Evankeliumi tuo hyvän uutisen Jumalan voitosta Kristuksessa. Me se on hyvin sanottu. Eli me ei voida siis omassa tekemisessä, omassa voimassa, vaikka kuinka hienon herkkukorin olisi sinne työn pikkujouluihin vienyt, niin me ei taivaan sen sillä päästä, vaikka toi on aika lähellä, jos multa kysytään, eiköhän. Mutta viimeisellä tuomiolla meidät kaikki julistettaisiin syntisiksi, ja me ei päästä sen Jumalan riman yli. Rima on täydellisyys, rima on Jumala. Ja kun siitä yrittää mennä yleisurheilu harrastajana, kun ei me pääse rima yli, niin se kyllä sattuu muuten. Sitten tippuu siihen riman päälle selälleen. Ja joskus ihmiset kysyykin, että hei, että Eero, miksi Jumala ei poista kaikkia kärsimystä, kaikkia pahuutta heti? Miksi Jumala ei lopeta Ukrainan sotaa, tapa Putinia, tapa kaikkia pahoja ihmisiä maan päällä? Me mentäisi kaikki siinä mukana. Koska standardi on Jumala, standardi ei ole se, mikä minusta tuntuu nyt. No välillä saa vähän valehdella. Koska jos Jumala toisi sen Jeesuksen näköisen valtakunnan maan päälle, jos me oltaisiin siinä osallisena, niin me sotkettaisiin se. Se olisi vähän niin kuin se mun huone. Äiti on sen siivonnut kivasti, sitten Eero tulee sinne ja kohtaan taas sipsit ympärinsä. Me sotkettaisiin se ja oltaisiin taas lähtöpisteessä. Ellei Jumala meitä muuta, vink vink. Kysymys onkin, miten me päästään sinne valtakuntaan? Kolossalaiskirja 1:13-14. Eli Kolossalaiskirje luku 1, jae 13-14. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Hänen, jossa meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. Eli Jeesus on kärsinyt sen rangaistuksen, mikä olisi kuulunut meille, ja uskomalla häneen, alkamalla seuraamaan häntä, niin me voidaan päästä sinne. Mutta mikä on se mekanismi? Miten päästään sinne? Niin tuossa Raamatun kohdassa sanottiin, että se, että me ollaan Kristuksessa, se on se mekanismi, millä me päästään sinne Jumalan valtakuntaan. Se on se avain.
Ja mä haluankin yhdistää nyt tämän meidän kasteen ja meidän ehtoollisen tuella tähän ajatukseen, koska ne on taas yhteydessä toinen toiseensa. Koska Kristuksessa me ollaan riisuuduttu vanhasta, pukeuduttu uuteen, ja se mikä mua määrittää, ei ole nyt mihin sukuun mä kuulun, ei ole kuinka hyvä mä oon töissä, ei ole kuinka paljon ihmiset musta tykkää, vaan se on se, että minä olen Kristuksessa. Se on se ensisijainen määritelmä. Jokainen Kristuksessa on uusi luomus. Ja miten meidän opettaja, semmoinen Markus Nikkanen, yhdistää tämän tähän ehtoolliseen, on mielestäni tosi mielenkiintoinen. Hän sanoo, että ehtoollinen on tapahtuma, jossa me nähdään itsemme ja muut uskovat ennen kaikkea suhteessa siihen, mitä me ollaan Kristuksessa. Ja miten hän perustelee tätä? Kun juutalaiset vietti pääsiäisateriaa, ja heillä oli se leipä siellä, ja he muisteli sitä, miten heidät vapautettiin Egyptistä, niin heidän piti sanoa, että kun he kävi sitä pääsiäisateriaa läpi, että tämä on se, mitä Herra teki minulle, kun hän vapautti minut Egyptistä. Okei, kaverit, jotka satoja vuosia sen Egypti-tapahtuman jälkeen sanoo silti, että Herra teki tämän minulle. Juutalaisille muistaminen ei ollut sitä, että hauki on kala, hääpäivä on se, älä unohda, ettei vaimo taas suutu, hääpäivä on se, vaan muistaminen oli omakohtaistamista. Miettikää tilanne. Jeesus on opetuslasten kanssa. Hän ottaa sen leivän ja hän sanoo nyt, että tämä leipä on minun ruumiini. Jeesus uudelleen määrittää nyt tämän leivän. Tällä kertaa nyt itsensä kautta. Minun tarinani on jollain tavalla sidoksissa siihen Jeesuksen tarinaan. Ja jos me katsotaan Paavalin kirjeitä, niin me löydetään se sieltä. Mä olin tosi yllättynyt siitä, että se selittää kaikki Paavalin tämmöiset oudot termit. Paavali sanoi, että minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Tai minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Ja tulee taas sama fiilis, että hetken, ethän sä ollut siellä. Ei, mutta Paavali omakohtaistaa. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Eli samalla tavalla kuin Jeesus kuoli, niin mekin ollaan saatu kuolla niin kuin tälle maailmalle, mikä ei ole Jeesuksen valtakunnan mukainen. Ja Jeesus yhdistää tämän myös, ei pelkästään siihen kuolemiseen, vaan myös ylösnousemukseen. Kaksi yhden hinnalla, niitä kun nostat. Et me ollaan myös yhdessä herätetty kuolleista Kristuksessa. Jotkut käännökset sanoo, että Kristuksen kanssa, mutta se kreikka antaa myönen sen, että se voi myös kääntää niin kuin samassa ajatuksessa Kristuksessa. Eli jos meidät on siirretty tähän Jeesuksen näköiseen valtakuntaan, niin eletään myös sen mukaan. Eikö meidän elämän pitäisi näyttää siltä, että me ollaan siellä valtakunnassa. Mutta kuitenkin me välillä langetaan. Meidän elämä ei näytä siltä, mitä sen pitäisi näyttää. Ja siinä on taas tämä nyt, mutta ei vielä, elementti mukana. Ja mun mielestä kaste vaikuttaisi olevan tämän kolikon vähän niin kuin se toinen puoli. Jos ehtoollinen on sitä, miten sä vähän niin kuin omakohtaistat sitä,
mitä sulle on tapahtunut. Niin kaste on taas julkinen julistus siitä, hei, että mä oon kuollut sinne kasteen hautaan. Ja nyt Jeesuksen kanssa mä oon noussut ylös. Mä oon kuollut sille valtakunnalle, mikä ei ole Jumalan tahdon mukainen. Ja Paavali yhdistää tätä siihen Egyptistä vapautumiseen. Sen takia, kun me puhutaan vaikka lapsikasteesta, me puhutaan aikuiskasteesta, kumpi se nyt pitäisi olla, niin mun mielestä toi kysymys on vähän niin kuin, en ole merkityksetön, mutta kuitenkin heräs, että ollaanko me ymmärretty tätä ajatusta oikein Kristuksessa olemisesta. Koska jos kaste kuvastaa sitä, mitä sulle on tapahtunut, sä oot Kristuksessa, sä oot kuollut sille vanhalle elämälle ja sut on siirretty Jumalan valtakuntaan, miten se pätee millään tavalla siihen lapseen, joka ei usko, joka ei ole Kristuksessa, jota ei ole siirretty Jumalan valtakuntaa? Niin miksi me kastettaisiin semmoinen? Ja sen takia mä uskon, että Pietari, kun hän näki Korneliuksen ja muiden ihmisten täyttyvän pyhällä hengellä, puhuvan kielillä, ja hän on kysynyt silleen, että hei, mikä meitä estää kastamasta näitä, jotka on täyttynyt pyhällä hengellä? Ja Eeron lisäys, jotka Jumala on siirtänyt jo siihen Jeesuksen näköiseen valtakuntaan. Mitä meille nyt jää käteen? 3 asiaa. On, että Jumalan valtakunta on Jeesuksen näköinen valtakunta, joka on rauhan, rakkauden ja myötätunnon paikka. Vapaa pahuudesta, kivusta. Tämä valtakunta on meidän keskellämme nyt, mutta ei vielä. Ja Jeesuksessa me päästään osaksi tätä valtakuntaa, jota ehtoollinen ja kaste kuvastaa. Joka kutsuu meitä päivittäin elämään sen valtakunnan ja identiteetin Kristuksessa mukaisesti. Kiitos.